Ryhmäjohtaja Leena Meri, mitä te päätitte Teuvo Hakkaraisen suhteen? No, me käytiin tuossa keskustelua ja pohdittiin asiaa ja Teuvohan on itse toiminut myös esimerkillisesti. Hän on pyytänyt asianomistajalta anteeksi ja hän katui kovasti ja lupasi, ettei tämä toistu. Ja ryhmä muun muassa näiden syiden vuoksi päätyi nyt antamaan vakavan varoituksen ja totesi, että tämmöinen ei saa toistua ja tietysti sitten joudutaan lähteä järeempiin toimenpiteisiin. Ja Teuvo kyllä lupasi, että hän nyt ottaa itseään ihan niskasta kiinni. Hän eilen puhui myös tästä alkoholiongelmastaan ja hänen tulee ehdottomasti saada siihen apua. Että se ei tietysti ole mikään syy, että sitten ei pidä juoda, jos ei niin kuin pysy käytöslapasessa. Pikkujoulut eivät ehkä ihan muutenkaan menneet nappiin. Yhtä kaveria jouduttiin avustajaa elvyttämään ja sitten tämä Hakkaraisen tapaus. Mitä tästä pitäisi nyt oppia? No, itse olin täällä illalla, en ottanut yhtään alkoholia. Katsoin, että koska on työaikana ja istunto käynnissä, niin se ei ole hyvä asia. Näin täällä useita. Täällähän oli sinisten ja sitten kokoomuksen pikkujoulut tässä samaan aikaan. Ja en nyt rupea tässä ketään kertomaan, mutta täällä oli useita kansanedustajia eri ryhmistä, enemmän ja vähemmän päihtyneitä ja avustajia. Minusta se ei ollut kyllä ihan ok. Et ymmärrän, että otetaan jouluglögit, mutta ehkä jokaisen on syytä miettiä, että onko tämä hyvä olla niin päihtyneenä. Puheenjohtaja Jussi Halla-aho, mitä tämä nyt tarkoittaa perussuomalaisen puolueen maineen kannalta? Tämä on erittäin ikävä tapaus. Ihan riippumatta siitä, mikä puheenaihe sattuu olemaan nyt korkealla agendalla, niin perussuomalaiset eivät hyväksy minkäänlaista seksuaalista tai mitään muutakaan fyysisen koskemattomuuden loukkausta. Hakkaraisen käyttäytymistä ei voi puolustaa millään tavalla. Toisaalta Hakkaraista itseään tietenkin voi puolustaa. Kuten ryhmän puheenjohtaja Meri viittasi, niin Hakkarainen on itse tuonut tämän meidän tietoomme ennen kuin se asia tuli julkisuuteen ja ei ole pyrkinyt sitä mitenkään kaunistelemaan ja on omatoimisesti pyytänyt tätä asiaa anteeksi ja ilmeisesti ollut siinä käsityksessä, että tämä asia on loukatun osapuolen kanssa jo sovittu. Me emme kumpikaan ole olleet havainnoimassa tapauksen yksityiskohtia, mutta meillä on tosiaan sekä puolueessa että eduskuntaryhmässä säännöissä mainittu tietyt kurinpidolliset mahdollisuudet, eli huomautus, varoitus ja ryhmästä erottaminen. Ryhmä katsoi, että huomautus on tässä tilanteessa liian vähäinen seuraamus. Toisaalta ryhmästä erottaminen, ottaen kaikki asiat ja seikat huomioon, olisi kohtuuton seuraamus edustaja Hakkaraiselle. Selvä, kiitos.